Mun nimi on Staru Kekkonen ja olen töissä koulutuskuntayhtymä Omniassa. Ja meillä on täällä studiossa tänään sitten mun kaksi kollegaa myös mukana. Lumikki Hedman, haluatko moikata sieltä, Lumikki? Moikka! Ja Kusti, Juho Kustaa-Kaukoniemi, on tulossa ainakin linjoille, saa äänen tuossa hetkistä myöhemmin. Täällä yritän just säätää. Kohta olen näkyvissä myös. Loistavaa. Ääni jo kuuluu. Se on lupaavaa. Me ollaan tosiaan luvattu jakaa teidän kanssa tänään semmoinen eräänlainen matkakertomus sieltä koronan alusta niin kuin tähän hetkeen ja ehkä vähän viittausta huomiseenkin. Tässä meidän matkakertomuksessa keskiössä on opetushenkilöstön digipedagogisen osaamisen kehittäminen ja digipedatuen järjestäminen, että miten me sitä korona-aikana Omniassa on tehty. Me voitaisiin nimetä tämä meidän esitys myös vaikka semmoisella otsikolla kuin pikamatkalta kestävyysjuoksuun. Mun mielestä tässä on silleen hyvä linkki tuonne edelliseen EEM, eli webinaariin, tai muista oliko se edellinen, mutta syyskuun lopussa muistaakseni oli Luma-etäkoulun esittely. Luma-etäkouluhan voitti tänä vuonna sen merkittävä oppimisen tekosarjan EEM, eli kisassa. Ja siinä heidän esittelyssä tuli niin kivasti se esi, että tavallaan niin kuin samanlaisia elementtejä kuin mitä tässä meidän tarinassa on, että silloin kun pandemia iski keväällä 2020 päälle, niin he aloitti siellä, reagoi siihen tilanteeseen ja siihen akuuttiin tarpeeseen ja lähti tuottamaan ja jakamaan sisältöjä niin kuin vahvasti ulos. Ja vaikka sittemmin on niin kuin lähiopetukseen ja kouluihin palattu, niin heilläkään niin kuin oli se sama havainto, että ei se tarve ole niin kuin mihinkään hävinnyt. Ja tästä meidän keississä vähän sama juttu, että me reagoitiin, lähdettiin toimimaan silloin siinä akuutissa tarpeessa keväällä 2020, mutta vaikka pandemia on niin kuin hellittänyt ja toivottavasti pian ohi, niin tämmöisen digipedatuen vahvat, niin kuin sen tuen vahva tarjoaminen, niin se tarve ei ole mihinkään hävinnyt. Näitä vaan, Lumikki toimii mulle täällä koneen käyttäjänä, niin ihan nopsaa niin kuin tämä meidän konteksti, missä me puhutaan. Me ollaan siis koulutuskuntayhtymä Omnia, jonka omistaa Espoon ja Kauniaisten ja Kirkkonummen kunnat. Ja tästä kuvasta ehkä vaan sen verran, että vähän näette, että tosiaan, että pistetään samalle kartalle tavallaan meitä, että minkälaisessa ympäristössä me toimitaan. Nämä luvut, mitä tässä kuvassa näkyy, niin on itse asiassa viime vuodelta jo vuoden vanhoja, eli nämä melkein kaikki luvut on vielä tästä noussut. Että henkilöstöä meillä on tällä hetkellä yli 1000 ihmistä, ja sitten meillä on tuolla oikealla ylhäällä, missä on keltaisella noita eri koulutusmuotoja, niin sieltä näkyy, että miten monta eri koulutusinstituutiota meillä on saman katon alla. Että meillä on tosi iso ammatillinen koulutus. Tuolla näkyy noita opiskelijamääriä viime vuoden lukuja, ammatilliseen valmentava koulutusta ja on aikuislukioja, aikuisten perusopetusta, lisää täydennyskoulutusta, nuorten työpajatoimintaa, nyttemmin myös aikuisten työpajatoimintaa, vapaata sivistystyötä, Espoon työväenopisto kuuluu myös Omniaan, vieraskielisten koulutusta. Eli aika niin kuin laaja kenttä, missä me toimitaan, ja kaikissa näissä on sitä opetushenkilöstöä, jotka sitten, kun pandemia alkoi, niin hyppäsikin verkkoon. Voisin ottaa seuraavan kuvan. Eli tämä meidän pikamatka alkoi sieltä maaliskuuta 2020. Vähän ennen sitä kuun puolta väliä, niin rupesi näyttää siltä, että tässähän taitaa käydä niin, että me kenties joudutaan siirtymään niin kuin koko porukka etäopetukseen. Ja samaan aikaan tunnistettiin se tarve, että jos näin käy, niin me opettajat ja opetushenkilöstö, ohjaajat ja opettajat tulee tarvimaan tukea siihen, koska ei kaikilla ollut valmiuksia eikä kokemusta siitä, että miten siellä verkossa ja etänä opetetaan. Ja tässä kohtaa me sitten lyötiin hynttyt yhteen, meidän IT-palvelut ja sitten meidän pedagogiset päälliköt. Me istuttiin alas ja mietittiin, että mitäs me tehdään. Jotain tarvii tehdä, että meidän porukka tarvii tukea, että mitä tehdään. Me päätettiin, että me perustetaan tämmöinen verkkoalusta Teamsin. Teams oli kuitenkin aika monelle isolle osalle henkilöstöä jo jollain tavalla tuttu.
perustetaan sinne tämmöinen uusi tiimi, jonka nimeksi tuli etäopetuksen ja ohjauksen tuki Teams. Perjantaina me tätä mietittiin silloin 13.3., kun tämä oikein tämä rytinä niin kuin alkoi. Ja maanantaina me luotiin se alusta ja mietittiin sinne rakenteita vähän, että minkälaisia kanavia ja mitä siellä tullaan tekemään. Ja se, mikä oli mun mielestä tässä niin kuin silleen kiva, että ne ei, niin kuin, ei tästä olisi mitään tullut, jos me ensinnäkin me ei olisi pystytty yksin toimimaan. Että tässä oli ihan ratkaisevan tärkeää, että IT-palvelut ja sitten toisaalta niin kuin pedaporukka toimii yhdessä. Kaikki osaamista tarvittiin. Ja sitten myös se, että me varoittiin tekemään. Emme vielä tiedetty, niin kuin, että mitä tässä tulee tapahtumaan ja tuleeko tämä toimimaan ja ketä tulee sitä oikeasti palvelemaan. Mutta me niin kuin ajateltiin, että nyt ei ole niin kuin sen aika, että ruvettaisiin luomaan jotain työryhmiä ja komiteoita, koska sitten me oltaisiin oltu niin kuin myöhässä. Ja lähdettiin vaan tekemään. Kukaan ei myöskään niin kuin antanut varsinaisesti meille tätä tehtäväksi, vaan me vaan lähdettiin toimimaan niin kuin sille itse organisoituvasti. Lähti tämä homma liikkeelle. Maanantaina 16.3. me luotiin se alusta. Seuraavana päivänä 17.3. niin laitettiin koko henkilöstölle, niille 1000 ihmisille, sähköpostiviesti, että hei, että me on luotu tämmöinen alusta, ja tulkaa mukaan, tässä on liittymisohjeet, ja iltapäivällä on jo ensimmäinen koulutus. Me ajateltiin, että eihän kun me aamupäivällä laitetaan tämmöinen viesti vähän ennen puolta päivää, niin eihän sitä iltapäivällä, kun kovin moni on vielä ehtinyt edes lukea, saatikka, että ne olisi ehtinyt liittyä sinne alustalle, tai sitten olisi linjoilla. Mutta kun meidän ensimmäinen koulutus, vähän niin kuin kokeeksi, että no katsotaan tuleeko ketään, niin alkoi silloin iltapäivällä, niin se oli 80 ihmistä linjoilla ja siitä niin kuin huomattiin, että hupsista, tällehän taitaa tosiaan ollakin tarvetta ja kiinnostusta. Se oli se tiistai, kun tämä niin kuin käynnistyi. Seuraavana päivänä koko Omnia ja koko Suomi oli siirtynyt etäopetukseen ja sitten seuraavalla viikolla olikin jo Uudenmaan sulku ja kaikki muut niin kuin retinät päällä. Ja aika vauhdikkaasti alkoi. Seuraavasta kuvasta mä voisin kertoa sen, että mitä me tehtiin ensimmäisenä. Eli me katsottiin, että kaikista tärkeintä on se, että me ei voida hukata niin kuin kadottaa yhtään meidän opiskelijaa. Ja lähdettiin varmistaa sitä, että meidän opettajat ja ohjaajat, heillä on niin kuin ne välineet ja sovellukset ja kyky ja taito siihen opiskelijoiden reaaliaikaiseen opetukseen ja opiskelijoiden kohtaamiseen. Lähdettiin niin kuin siitä liikkeelle. Nämä olivat meidän ensimmäiset sisällöt. Seuraavassa kuvassa kuvaa sitä, että eihän me ehditty tässä niin kuin kauheasti itsekään niin kuin suunnitella niitä koulutuksia ja opastuksia. Yksi mun työkaveri mun mielestä osuvasti sanoi, että me vaan laitettiin luurit päähän ja sitten me alettiin puhua. Että vähän niinhän se meni. Seuraava kuva, kiitos. Tässä vähän kuvaan sitä, että miten me aika lailla kädestä suuhun elettiin silloin aluksi se ensimmäinen kevät. Me suunniteltiin se koulutustarjonta noin viikko kerrallaan. Meillä oli siellä tunnin mittaisia koulutuksia 3-5 kappaletta päivässä. Ei siis 3-5 tunnin mittaisia, vaan tunnin mittaisia koulutuksia, mutta useita joka päivä eri teemoista. Ja sitten siellä Teams-alustalla oli ja on edelleenkin lisäksi tämmöiset teemotetut kanavat kysymyksiä varten, että milloin voi, niin kuin, paitsi että siellä oli näitä reaaliaikaisia opastuksia ja koulutuksia, niin voisi milloin vaan kysyä eri teemoista. Ja siellä oli sitten meidän porukoita päivystämässä ja vastaamassa. Meillä oli lisäksi siellä myös tämmöinen virtuaaliopehuone, vähän tämmöinen kahvihuonetyyppinen, missä voi käydä vähän vapaammin sitten juttelemassa, välttämättä ilman mitään teemaa. Ja aloitettiin tosiaan perusteista, mutta sitten pikkuhiljaa mentiin syvemmälle pedagogiikkaan niissä sisällöissä. Mutta aika pian sitten huomattiin myös se, että meidän pitää pitää niitä ihan semmoisia perusteitakin siinä koulutustarjonnassa ja ohjelmassa mukana, kun sitten helposti huomattiin niin kuin myös semmoinen, että meillä saattoi olla sellaisia ihmisiä, jotka ei ollut ihan ehtinyt hypätä niin kuin siihen ensimmäiseen kelkkaan, ja sitten tunnistettiin se, että voi olla vaikea tunnistaa, kun muutama viikko on jo oltu vaikka siinä etäopetuksessa, että mä en vielä ihan hallitsekaan kaikkea osakkaan tätä, niin sitten haluttiin madaltaa sitä kynnystä, että otettiin takaisin ohjelmaan sitten niitä perusteita uudelleenkin siinä matkan varrella. Seuraava kuva, kiitos. Se tekeminen oli silleen, mä olin itse siinä mukana alusta asti ja se oli aika niin kuin vahvakin kokemus, se yhdessä tekemisen meininki siinä. Siinä oli hirveän vahva sellainen työn,
työn imu ja se oli kauhean palkitsevaa se työ, mutta vähän menisi mennä maitohapoille välillä, kun se oli sitten niin intensiivistä, että illalla, iltamyöhään opeteltiin sitä asiaa, mitä itse seuraavana päivänä oli siellä kouluttamassa. Esimerkiksi tämmöisiä tilanteita oli paljon, niin vähän mennä sapottaakin välillä, mutta se oli tosiaan niin kuin jotenkin kauhean voimauttavaa kuitenkin se yhdessä tekeminen. Seuraavasta kuvasta luntit itselleni olen tänne kirjoittanut, että mikä tässä oli mun mielestä jotenkin niin kuin kaikista parasta. Niin ehkä se, mihin tuossa alussa jo viittasinkin, että se oli niin kuin oleellisen tärkeää, että IT-palvelut ja pedagogit lähti tätä yhdessä tekemään, muuten se ei olisi onnistunutkaan. Ja sitten tässä toteutui mun mielestä hirveän hyvin se yhden oppilaitoksen malli. Me puhutaan Omniassa niin kuin yhden oppilaitoksen mallista, yhdestä Omniasta. Mutta siihen yhteen Omniaan kuuluu ne kaikki, mitä mä näytin siinä alussa, jos muistatte vielä sen. Muutama minuutti sitten näytin sen puukuvan, että ne kaikki eri koulutusmuodot ja nämä. Niin tässä me oltiin jotenkin niin kuin kaikki siinä samassa veneessä. Meillä, niin ehkä se oli se virus, joka oli se tämmöinen yhteinen vihollinen, joka yhdisti meitä kaikkia. Meillä oli osallistujia ihan kaikilta koulutusaloilta ja kaikista koulutusmuodoista. Eikä silloin ollut niin kuin mitään väliä, kun porukoita tuli linjoille ja kyseli meidän apuja ja oppimaan, niin silleen ei siellä niin kuin tarvinnut kysyä sitä, että no, oletko sen taikuuslukiosta vai työväenopistosta vai mistä, miltä ammatillisen koulutuksen alalta. Tämä asia oli niin yhteinen kaikille. Ja sitten se, mikä oli siinä myös hirmu hauska ja aika vahva kokemus siinä keväällä, että jengi ei niin kuin nurissu, ei puuttu kokonaan se semmoinen mentaliteetti, että on vaikeaa ja ei onnistu ja pitääkö mun nyt tämmöinenkin opetella ja osata. Sellaista ei niin kuin ollut. Et porukat vaan kääri hihat ja rupesi tekemään ja opettelemaan ja toimimaan ja jakamaan toisilleen sitä osaamista ja tukea. Ja sitten sit opettajat ja ohjaajat, ketä osallistui tuolla linjoilla tähän, niin todella myös niin kuin arvosti sitä saamaansa tukea ja antoi hyvää palautetta. Ja se tietysti sitten oli meille toimijoille niin kuin tosi voimauttavaa ja kannustavaa, että sitten jakso vaikka vähän välillä mennä sapottaakin. Mutta tämä oli niin kuin se ensimmäisen kevään tilanne. Sitten me hypätään jo seuraavaan syksyyn, eli vuosi sitten marraskuussa 2020. Mitäs meillä silloin tapahtui? Ottaako Kusti tästä koppia vai? Otetaan tietenkin vielä tuo mikkikin päälle tuosta noin. Onneksi toi huomauttaa mulle, että laitappa mikki päälle. Napataan koppia, joo. Ja kaikki tietää, että keväällä iski kaikille paniikki. Ja siitähän päästiin sitten eteenpäin ja näytti vähän siltä pikkuhiljaa myös, että kyllä tämä pääsee tästä ohitte siinä 2020, kun kesä taittuu. Että kyllähän tästä päästään vielä ehkä tässä näin lähiopetukseenkin. Mutta toisiaan sitten kävi kumminkin. Ja mä itse tulin Omniaan tuossa elokuussa 2020 just tätä niin kun kyseistä tiimiä vähän niin kun sinne tekemään asioita. Ja mitä se sanoisi, vauhtiin päästyäni elokuusta, niin sitten oltikin takaisin taas etäopetuksessa aika täydellisesti. Mutta se, mikä tuohon kevääseen verrattuna sitten olikin mennyt jo, niin tänne oltiin saatu ajettua jo tänne etäopetuksen ja ohjauksen tukitiimiin jo hirveän paljon enemmän näitä jäseniä sisälle. Et siellä oli yli 700 siinä syksyllä jo. Ja jos ajatellaan, että se opettajakunta oli siinä vaiheessa se pikkasen vajaa 1000, niin tämä on aika hyvä prosentti, mitä tuonne ollaan saatu sitten jo väkeä sisälle. Ja laitettiin luurit päähän ja alettiin vaan puhumaan. Oli kevään teema, eli tavallaan sammutetaan tulipaloja ja on enemmän niin kuin tämmöistä laastarimallista paikkausta, miten niin kuin saadaan tätä etäopetusta hoidettua kätevästi, että kaikille on se tarpeellinen opetus ja ohjaus ja kaikki mahdollista järjestää. Niin sitten me siirryttiin pikkuhiljaa tuossa niin kuin vuosi sitten syksyllä kohti sitä enemmänkin sitä semmoista niin kuin lääkekaappityyppistä ratkaisua. Ja niitä
koulutuksia pystyttiin pidemmällä aikajänteellä sitten jo suunnittelemaan ja miettimään se, että mitä hyvää keväällä on saatu aikaiseksi, mitä hyviä asioita keväällä on niin kuin opetettu ja todettu hyviksi, niin jatketaan sitä, mutta sen jälkeen laajennetaan vielä, koska ajatellaan sitä, pandemiasta ei tiedä, että milloin se loppuu ja ollaanko paljon etänä, niin myös sitä ajatellen niin kehitettiin tämmöisiä uusia, esimerkiksi koulutussarjoja. Niin kuin tuossa on mainittukin, että yksi tämmöinen koulutussarja, montahan siinä oli osa, koska 8 tämmöistä moduulia liittyy opetusvideoiden tekemiseen. Eli miten me saadaan esimerkiksi, jos ajatellaan, että pitää tehdä hyvää opetusmateriaalia verkkoalustalle, vaikka Moodleen tai Teamsiin, jos joutuu etänä pitämään, niin pystyy sama opetusvideo tehtyä, niin mitä se tehdään alusta loppuun. Ihan niin kuin siitä, että kun saat ajatuksen, niin miten sä käsikirjoitat sen kuvakäsikirjoitat, miten sä kuvaat sen, mitä pitää mielessä esimerkiksi tekniikan, siis kuvauskaluston tässä tapauksessa, kun opettajat voi tehdä himassa, niin älypuhelin, ja siinähän on hyvät kamerat nykyään, tai sitten myös se, että tekniikka, miltä se kuva näyttää, kun sä kuvaat sitä, ja sitten se itä eteenpäin, meillä on Omniassa myös tällainen hyvä digistudio, missä voi green screenin vasten kuvata, tai sitten myös siellä tämmöinen lightboardi, mitä voi hyödyntää, niin siihen kuuluu tämmöinenkin vielä, ja miten editoidaan, ja miten julkaistaan sitten, niin kattavasti tämmöistä näin. Ja jos me ajatellaan, että puhuttiin tuossa keväällä, perusteet saadaan haltuun ja vähän pidemmälle sitten, niin viime syksynä aloitettiin just tämmöinen, tämän tyyppinen, että perusteet pyörii säännöllisesti, mutta sen lisäksi syvennetään aina uusilla teemoilla. Ajatellaan vaikka Teamsia, niin Teamsista koulutettiin Teamsin tätä peruskäyttöä ja miten se niinku rakentuu se koko homma, mutta sen lisäksi vietiin pidemmälle, miten me saadaan niitä välilehtiä niinku kolmansien osapuolien erilaisiin juttuun laitettua sinne, että saadaan nyt tämmöisestä tiimistä sitten paljon monipuolisempi, että miten sä saat sinne PR-deckiä tai Flipgridia tai YouTube-video tai mitä tahansa sivustoa upotettua sinne, että tiimistä tulee semmoinen sen näköinen kuin mitä se, vaikka jos on luokkatiimi, että mitä ne tuleekaan tarvitse just siinä heidän omassa koulutuksessaan. Ja tosiaan ei ollut enää viikoittain, vaan sitä pystyttiin sitten pikkuhiljaa jo julkaisemaan niin kuin kuukausi eteenpäin miettiä, että mitä tulee siinä koulutuksissa vastaan. Ja miten se syksy toimi vielä, niin ei ollut vielä tämmöistä pakkaritekijöitä, vaan määräaikaista roolitusta, kuten itsekin määräaikaisella sopimuksella. Ja sitten niin kuin rahoitus tulee hankerahoitusten kautta niin kuin tällä lailla näiden digipedagogisten ja näiden ympäristöjen kehittämisen hankkeista. Ja sillä se on tähän mennessä nyt mennyt. Ja ajatuksena myös siinä, kun täällä on opetushenkilöstölle paljon, ja on huomattu, että huomattiin silloin syksyllä, että se on hyvä juttu, ja ihmiset saa sieltä irti, että minkä takia tätä nyt sitten ei voisi laajentaa pidemmälle. Ja se oli keskustelussa sitten siinä syksyllä, että miten tästä nyt päästäisiin eteenpäin. Ja siellä lumikki hyppiikin jo eteenpäin. Pikakelauksena sitten mennään vuosi eteenpäin. Ja lumikki jatkaa tästä näin, että miten sitten tuosta edellisestä keskustelusta, että jos tästä saisikin sitten koko henkilöstön kattavan ja miten nämä koulutukset meni, niin missä tilanteessa ollaan nyt? Ole hyvä. Jes, kiitos. Sormi lipsahti nopeammin tuohon nuolelle kuin oli liipasit tarkoitus. Liipasit herkää. Jes, mutta hei. Nyt ollaan menossa marraskuussa 2021 ja tiimi on edelleen toiminnassa. Eli sitten tämän vuoden alussa niin tiimin nimi vaihdettiin, että kun se silloin keväällä painotettiin 20 siihen etäopetukseen, niin se oli silloin etäopetuksen ja ohjauksen tukitiimi. Ja tosissaan keskusteluissa sitten tultiin, että hei, että täällähän on iso osa meidän henkilöstöä,
että otetaan tämä laajemmin käyttöön ja hyödynnetään tämä tiimi nyt laajasti, niin sitten lanseerattiin uusi nimi tiimille, eli löytyy tätä nykyä Omniasta sitten oppiva ja osaava henkilöstö tiiminä. Ja jäseniä on nyt marraskuussa 922, eli niin kun tavoitetaan todella iso osa meidän henkilökunnasta. Ja tämä ei ole enää pelkästään nyt siihen digipedagogiaan tarkoitettu tiimi, vaan se on nyt sitten löytänyt paikkansa tämmöiseksi Omnian koko henkilöstön yhteiseksi osaamisen kehittämisen paikaksi. Ja vielä niin, että me ollaan säilytetty se ketteryys, mikä oli se niin kuin pääajatus jo silloin keväällä 2020, pystytään hyvin nopeastikin reagoimaan tarpeisiin ja ei mitään ennakkoilmoituksia vieläkään tai mitään semmoista hallinnollista byrokratiaa, että edelleen mennään mentaliteetillä, että alettiin puhumaan vähän suunnitelmallisemmin nyt kuin silloin keväällä 2020. Mutta että mahdollisimman matalalla kynnyksellä meidän henkilöstö pääsisi sinne osallistumaan. Ja kanavat on lisääntynyt, eli niiden alkuperäisten kanavien lisäksi meille on sitten tullut sinne kestävää kehitystä, työhyvinvointia, uuden henkilöstön perehdytyksiä ja jokin kanava siellä vielä on lisänä, mutta se sitten hakee vähän semmoista vielä, että mitä koulutuksia siellä on. Mutta et palvellaan laajemmin ja palvellaan koko henkilöstöä. Ja nyt meillä on suunnitelma sitten, mitä me tehdään, että yhdessä Kustin kanssa sitten suunnitellaan noi digipedagogiset koulutukset yleensä kuukaudeksi, että ne on hyvässä vaiheessa jo edellisellä kuukaudella tiedossa, että mitä sieltä koulutetaan. Toki pystytään sitten reagoimaan hyvinkin nopeasti, että jos kuullaan kentältä tarvetta jollekin tietylle koulutukselle. Ja nyt ollaan sitten myöskin tämä syksy testattu tämmöistä työpajatoimintaa, eli meillä on aina sitä teoriakoulutusta, mutta sitten opettajien on mahdollisuus tulla siihen aiheeseen liittyen sitten työpajaan, jossa yhdessä sitten esimerkiksi vaikka mulla itsellä on Moodle, niin Moodlen asetuksia katsotaan sitten kuntoon. Ja pääsääntöisesti nämä koulutukset on tunnin mittaisia täällä meillä tukitiimsissä, eli semmoisia tehokkaita ja hyvin aikatauluihin sopivia. Otatko sä sitten, Taru, vielä tämän viimeisen metrokartan? Ota mikki pois päältä. Tai siis laita mikki päälle, tarkoitin niin päin. Unohdin jo, että olin sulkenut. Joo, eli tuossa tuli hyvin, kiitos Lumikki, kuvattua se, että miten tavallaan siitä pikamatkalta niin kuin ollaan nyt tässä kestävyysjuoksuvaiheessa ja tämä tämmöinen niin kuin äkilliseen tilanteeseen ja tarpeeseen niin kuin pystytetty palvelu on nyt löytänyt niin kuin oman niin kuin kotipesänsä ja paikkansa tuolla Omnian maailmassa. Me rakennettiin tämmöistä metrokarttakuvaa siitä, että millä tavoin me tarjotaan tukea ja ohjeistusta digipedagogisiin kysymyksiin Omniassa. Niin tuolla näkyy tuolla metrokartalla, tuossa pedagogisella punaisella linjalla, niin siellä 1, 2, 3, 5 pysäkki niin on oppiva ja osaava henkilöstö Teams, eli osana tätä meidän palvelukokonaisuutta. Itse asiassa tässä pieni mainos palaa siitä, että tulevassa ITK-konferenssissa niin me tuosta meidän metrokarttasysteemistä, niin meillä on esitys siellä perjantaipäivänä aamupäivällä, niin tervetuloa sinne kuulolle. Siellä voidaan jutella tuosta kokonaisuudesta sitten lisää. Yhtenä osasena siellä meidän oppiva ja osaava henkilöstö. Nyt onko meillä vielä aika kommentteihin, kysymyksiin? Kiitos Omnian väki. Kyllähän meillä on, mitenkäs te itse sanoittekaan tuossa esityksessä, että laitetaan luurit päähän ja aletaan puhua. Mä
napsutan täältä taustalta sillä lailla, että sieltä saa kuulijatkin halutessaan laittaa mikin päälle, jos haluaa jotakin kysyä. Ja sitten meillä on tässä Zoomissa myös tuo chatti käytettävissä, että sinne voi myös kirjoittaa, jos joku kysymys tai kommentti heräsi. Muutama minuutti meillä on tässä aikaa. Ihanan tämmöisen, jotenkin tuntuu, että arvokkaankin dokumentaation olitte koonnut tuosta pandemia-ajasta. Mulle tuli mieleen toi verkossa pyörivä nykytunteen museo, mihin on noita pandemia-ajan alun tuntemuksia kerätty. Että alkupätkä pitäisi sinne ehdottomasti saada mukaan. Mutta hei, meillä on Pialla käsi pystyssä. Kysy ihmeessä. No minä nostin, kun rupesi mietitään, että te olette varmaan tehneet aikamoisen niin kuin osaamisloikan tuossa digipedan puolella tämän teidän projektin tai prosessin aikana, niin oletteko te jollain pystynyt niin kuin todentamaan sitä vaikuttavuutta, mitä te olette tehneet siihen osaamiseen? Onko teillä jotain jollakin tavalla pystyneet haarukoimaan sitä, että kuinka paljon tämä on siihen vaikuttanut tai miten se vaikuttavuus ilmenee? Sitä on varmaan vaikea mitata ihan niin kuin lukuina, mutta kyllähän se siellä opettajien ja tietysti opiskelijoiden arjessa niin kuin näkee, että miten se homma sujuu jossakin verkkototeutuksella, verkkokurssilla. Ja ajan myötä näkyy sitten varmasti tietysti esimerkiksi läpäisyprosenttina vaikkapa nyt verkkokursseilla, että vaikka ei olisi pandemiasta mitään tietoakaan, mutta että miten osataan sitten toimia, rakentaa jo toimivia verkkokursseja esimerkiksi ja ohjata siellä paremmin ja näin. Mutta toi olisikin hyvä, jos jollakin on hyvä vinkki, että miten tätä vaikuttavuutta voisi mitata, niin otetaan mielellään vastaan. Sen takia sitä tässä kysyin, että jos teillä olisi ollut joku hyvä vinkki siihen. Joo, tämä on aika hankala juttu, jos miettii, että saisi tämmöisen sen verran iso talo kumminkin, sen verran monta eri alaa ja niin paljon erilaisia opettajia, niin paljon erilaisia tapoja käyttää eri alustoja, että yhden tämmöisen kattavan mittarin rakentaminen siihen, että sen vaikuttavuuden voisi ottaa, niin se on varmaan aika lailla mahdotonta meillä. Niinpä. Saanko mä kysyä vielä toisen kysymyksen? Mulla oli toinen vielä mielessä, että siinä oli teillä toi, että ketterästi reagoitte koulutustarpeisiin. Niin miten te kartoitatte niitä tarpeita, että millaisia koulutustarpeita teillä ilmenee? Me ollaan tehty kyselyitä, mutta sitten meiltä voi myös niinku tilata räätälöityjä koulutuksia. Ja mut sitten on myös kanavat niinku aina auki sinne, just täällä oppiva ja osaava henkilöstö Teamsissa, että siellä voi myös niin kuin suoraan siellä alustalla siinä ympäristössä esittää toiveita. Siinä on ehkä vähän haasteena se, että ne, jotka on jo muutenkin niin kuin aika pitkällä ja niin kuin inessä tässä skeneessä, niin he osaa esittää myös niitä toiveita. Että sitten, et emme kaikkea, niin kuin, kaikkea tarvittavaa tietoa sitä kautta saada. Mutta sitten myös esimerkiksi nyt, kun meidän koulutuspäälliköt tekee toimintasuunnitelmia ensi vuodelle, niin siellä huomioidaan sitten myös, sieltä nousee myös sitten niitä tarpeita niin osaamisen kehittämisen suhteen, kaiken muunkin osaamisen kehittämisen suhteen, mutta sitten myös nämä digipeda-asiat yhtenä siellä, että me päästään niitä itse asiassa ensi viikolla nyt sitten jo avaamaan, että mitä koulutuspäälliköt on sinne omilta aloiltaan niin kuin kirjanneet, niin sitten katsotaan, että poimitaan sieltä sitten myös sellaisia, mitkä osu meidän kentälle. Sitten ehkä viime syksystä sen verran, että meillähän tuli aina viikoittain myöskin tämmöistä viestintää, että mikä on tilanne koronan suhteen ja ollaanko etäopetuksessa vai ollaanko lähiopetuksessa, ollaanko etäopetuksessa, ollaanko väljennetyssä mallissa. Että sieltähän me sitten pongattiin myös, että okei, nyt varmaan hybridikoulutukseen tarvisi niin kuin koulutusta, että sitten napattiin näistä viestinnästä myöskin sit niitä, että nyt tarjotaan hybridikoulutusta. Ja sitten taas tänä syksynä, kun ollaan palattu lähiopetukseen, mutta meillä opiskelijat tietenkin on saanut nyt sitten näitä tietokoneita käyttöön sinne opetukseen, niin nyt sitten ollaan sit otettu Kustin kanssa, että no miten näitä oppeja voitaisiin hyödyntää siellä lähiopetuksessa, että miten niin kun siellä pystytään sitten käyttämään hyödyksi näitä, että niin kun haistellaan myöskin sieltä niin kun viestinnästä sitä, että minkälaista
niin kuin tarvetta on tällä hetkellä opetuksessa. Se vielä tuohon ketteryyteen, että myöskin on näitä opettajia, jotka tiedostaa, että on tulossa uusia ominaisuuksia esimerkiksi Teamsiin, että voi ottaa tuosta viime syksyltä tämä breakout roomsin tuleminen, että sitäkin aika pitkään tarkkailtiin, että milloin se nyt oikeasti tuleekaan sitten, milloin rollaatti tapahtuu, niin osattiin sitten ottaa saman tien, kun se tulee, niin seuraavalla viikolla on jo sitten ensimmäiset koulutukset niin kuin näihin juttuihin. Et vähän niin kuin pitää itse myös sitten ne näiden uusien ominaisuuksien kanssa noi tuntosarvet pystyssä, niin voidaan nopeastikin ottaa sitten ne koulutuksiin. Et sitä ketteryyttä me pyritään niin kuin pitämään yllä. Huomaa, että meillä on Kaisalla käsi pystyssä, että Leenan tuonne chattiin kirjoittanut. Hallota, mä täällä autossa ajan, niin ehkä kuuluu hirvittävä kohina taustalla, sataa vettä aika rajusti. Sellaista mä olisin kysynyt, että ehkä liittyen tähän niin kuin asenteiden muuntumiseen, että voiko sitä niin kuin vaikutusta miettiä sieltä vaan asenteiden muutoksen kautta. Ja sitten toinen kysymys ehkä sitten koskisi sitä, että just kun sanoitte, että nyt kun sitten ollaan palaamassa tähän niin kuin enemmän luokkahuoneopetukseen, ehkä siihen perinteiseen malliin, niin miten te näette, että minkälaisissa asioissa nämä muutokset vaikuttaa nyt sitten ehkä tämän lukuvuoden aikana? Että onko siellä jotain innokkuutta käyttää enemmän oppitunneilla vai tuoko se enemmän sitä, että nyt me enää jakseta tätä digitaalisuutta, että antaa olla enemmän yhdessä? Miten te koette? Mikä minun tulee ajatuksena niin kuin näistä, mitä me ollaan nyt koulutettu, niin se on just tätä niin kuin myös, meillä on ollut etäopiskelijan aktivointi ja siihen liittyviä asioita. Mutta nämä on sama juttu, mitä sitten kun kaikilla on ne koneet esimerkiksi luokassa, ja on älylaitteet kaikilla ja niin poispäin. Että näitä samoja juttuja voi käyttää myös siellä lähiopetuksessa. Ja joka ikinä meistä varmaan tietää, jos kahuutin musiikki rupeaa soimaan, että sehän innostaa saman tien niin kuin siihen toimintaan. Ja tämä on vain yksi esimerkki siitä, että niin kuin tietenkin lähiopetuksessa voi näitä samoja digitaalisia juttuja pitää, eikä se niin kuin tuo sitä semmoista ähkyä siihen, vaan se riippuu just siitä, että miten sä käytät, että onko se niin kuin oikeassa paikassa se tietty juttu. Jep, Leena kirjoittaa tuolla chatissa, että opettajat, kun lähti hyvin mukaan tuossa koronan alkaista, onko se sama into säilynyt nyt, kun olot on vähän vakiintuneet, jos ajatellaan sitä, että miten paljon opetushenkilöstö osallistuu nyt vaikka tuolla oppiva ja osaava henkilöstö Teamsissa, niin reaaliaikaisiin opastuksiin ja näihin, niin ei läheskään niin paljon kuin silloin puolitoista vuotta sitten keväällä, mutta osallistuja koko ajan on kuitenkin. Ja sitten vähän se, että välillä näyttää, että kun on hiipunut niin kuin osallistujamäärä, että no kansiks me järjestää näin paljon ja mitenhän tässä tuleeko enää kukaan, niin sitten kahden viikon päästä siellä on taas hirmu iso porukka. Että se vaihtelee, niin kuin meillä on ihan vielä nyt niin kuin päästy näihin biorytmiin käsistä, mikä vaikuttaa aina milloinkin, että on haettu niitä sopivimpia kellonaikoja ja aiheita ja teemoja, mutta vielä ei ole ihan niin kuin se logiikka paljastunut, että mitkä vetää ja milloin, että tuntuu, että se on aika, ei ole nähty sellaista selkeää kuviota siinä vielä. Kiitos Taru. Sitten jos ratkaisette näiden osallistujien biorytmien salaisuuden, niin kertokaa meillekin. Me pohdimme samaa asiaa usein. Varmaan pätee just tämän tyyppisiin webinaareihin ja kaikkiin kyllä. Juurikin näin. Mites? Herääkö meillä vielä kysymyksiä? Aihe on sellainen, että varmasti voitaisiin keskustella pitkätkin pätkät, mutta tässä kohtaa ruvetaan Omnian väkeä kiittelemään. Kiitos. Kiitos. Tämä oli hyvä kooste tästä ajasta. Aikamoinen matka tässä on tehtykin siellä teilläkin. Ja matka vaan jatkuu. Matka jatkuukin. Se on ihan totta. Toivottavasti koko ajan kiihtyvällä tahdilla sinne niin kuin normaalia kohti. Ottamatta nyt kantaa, onko se uusi normaali vai vanha normaali vai minkälainen normaali se on, mutta kuitenkin. Kiitos. Kiitos.
kiitos myös mahdollisuudesta saada olla jakamassa tätä meidän tarinaa teidän kanssa. Kiitos. Kiitos.